Joo, hei hei vaan kaikille. Ja nimeni on Kim Smedsson ja olen juontamassa tätä webinaaria yhdessä Ann-Sofi Backrenin kanssa, joka on täällä myöskin paikalla. Ja meidän päivän teemana on maaseudun digitaalinen murros ja miten tästä eteenpäin. Ja webinaaria järjestetään verkostoyksikön ja komission Smart Rural 27 niin kuin hankkeen yhteistoteutuksena sillä tavalla, että niin kuin, tämä komission Smart Rural 27 liittyy niin kuin, paikkoihin, älykkäisiin kyliin ja mitä voidaan tehdä paikallisesti. Ja nyt tämän päivän teemana on, mitä kaikkea voidaan tehdä paikallisesti, digitaalisesti, miten ehkä tekoäly vaikuttaa. Tähän liittyy aika paljon sellaisia asioita kuin alustatalous ja robotit ja tekoäly ja terveysteema, miten digitaalisuutta voidaan käyttää myöskin terveysteemassa. Itse asiassa toivotan teille kaikki tervetulleeksi tähän seminaariin ja webinaariin. Ja Ann-Sofi. Joo, tervetuloa myös minunkin puolestani ja minä toimin siellä maaseutuverkostoyksikössä ja mukana myös on minun kollegani Salla Ruuska. Hän toimii tekniikkona ja auttaa sitten meitä. Täällä me olemme, mutta tervetuloa. Voidaan varmaan lähteä käyntiin. Joo, lähdetään liikenteeseen ja hypätään heti tähän päivän teemaan, eli tekoälyyn, joka on ollut aika vahvasti esillä monessa paikassa. Ja miten tekoälyä voidaan hyödyntää, miten se voi hyödyttää kansalaisia, miten se voisi hyödyntää niin kuin maaseudun asukkaita ja maaseudun toimijoita. Se on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Siinä on mahdollisuuksia, siinä on uhkia. Mutta näistä asioista niin antaisin nyt puheenvuoron professori Tomi Mikkoselle Jyväskylän yliopistosta. Ole hyvä. Joo, kiitos. Hei vaan kaikille. Olen tosiaan Tomi Mikkonen ja professorina hommissa Jyväskylän yliopistolla. Ja ennen tätä niin vähän kummallinen ura vuorotellen yliopistojen ja teollisuuden palveluksessa. Ja iso syy siihen, että miksi olen tätä nyt kertomassa, niin olen ollut mukana useammassakin otteessa niin tällaisten julkisten palveluiden, tai useassa roolissa oikeastaan julkisten palveluiden digitalisoimisessa ja siinä, että kuinka tekoälyä siellä hyödynnettäisiin. Valmistelin muutaman dian ja pistän tuosta ne nyt sitten jakoon. Keskeyttää saa milloin vaan ja keskeyttäkää mielellään, koska muuten tämä tuntuu ihan samalle kuin opiskelijoille puhuisi. Olisi ihan mukavaa vaihtelua, että joku sanoisi, että nyt sä Tommi puhut ihan höpöjä, koska opiskelijat harvoin uskaltaa sellaista tehdä, vaikka ehkä syytä aina välillä olisikin. Mä ajattelin aloittaa tämän sillä, että mitä tämä tekoäly oikeastaan on. Ja kun katsoo näitä uutisia ja työpaikkailmoituksia ja kaikkea muuta, niin tekoäly on tehnyt sitä ja tekoäly on tehnyt tätä ja tekoälyllä halutaan tehdä sitä ja tekoälyllä halutaan tehdä tätä. Ja toi mun oma tausta on ohjelmistokehittäjä oikeastaan ja mun on hirmu vaikea niin kun ymmärtää, että mitä näiden takana on joka kerta, kun lukee tämän otsikon, ja sitten kun rupeaa selvittämään, niin kyllä se nyt sitten sieltä jotakin oikeasti paljastuu. Ja mä ensimmäisenä nostasin ehkä tähän tämmöisen disclaimerin, että me ollaan sillä lailla omituisessa tilanteessa, että siinä missä jossakin kohtaa sanottiin, että tämä on taikaa ja asiat menee tällä lailla, ja se on hyvä, niin nyt me ei sanota, että se on taikaa, vaan me sanotaan, että se on tekoälyä ja on hyvä, että asiat menee tällä lailla. Ja mulle itselle on hirveän raskasta semmoinen ajattelumaailma, että okei, että tämä nyt on taikaa ja jotakin mystistä tapahtuu ja sen jälkeen asiasta ei tarvitse enää murehtia. Ja en myöskään halua kertoa teille sellaista tarinaa, että tekoäly on taikaa ja älkää itse murehtiko tai tehkö mitään, että tämä taika hoitaa hommat kaikkien puolesta. Siksipä tein niin, että kopioin Tivin blogista 5 faktaa tekoälystä. Ja ensimmäinen on, että tekoäly ei ole uusi asia. Tekoäly on yritetty tehdä ihan pirskatin pitkään erilaisilla teknologioilla.
Ja se, mitä me nyt tänään ehkä eniten nähdään, eli ChatGPT, niin sen on vain yksi kärki oikeastaan näistä tekniikoista ja teknologioista, millä voisi tehdä, tai missä tekoäly näyttäytyy muodossa tai toisessa. Ja nämä meidän tekoälyjärjestelmätkin tänä päivänä on sillä lailla kapeita, että ne ei oikeastaan sisällä minkäänlaista tietoisuutta tai mitään muutakaan, että se ChatGPT:kin niin kuin vaikka se antaa fiksun näköisiä tuloksia, niin se on lopulta puppugeneraattori, jonka syötteeksi on lykätty koko internetin sisältö vuonna 2021 saakka. Ja sen takia ne vaikuttaa ihan fiksulta, mutta jos pääsette puhumaan sellaisesta aiheesta, mitä internetistä ei ole paljon löytynyt, niin huomaatte, että ei se lopulta tiedä paljon mitään. Ja jos kysytte siltä itseltään, että oletko kirjoittanut tällaisen, niin eihän se sitä tiedä, se vaan vastaa, että olen kirjoittanut tai en ole kirjoittanut. Silloin kun tuo Tivin blogi on kirjoitettu, niin hirveästi odotettiin seuraavaa askelta, että olisi vahva tekoäly, jossa olisi jonkunlainen ymmärrys tai joku muu, mutta niin mä en itse oikein jaksa uskoa, että sellainen olisi ihan pian tulossa, vaikka tietenkin se on aktiivinen tutkimuskohdekin. No, miksi mä kerron tämän? Syy on se, että eihän meistä tavallisista ihmisistä, varsinkaan silloin kun on kansalaisroolissa, niin kukaan halua nyt miettiä sitä, että onko tässä nyt tekoäly, jonka kanssa mä keskustelen, tai että onko tämä tekoäly, joka mulle tekee jotakin. Ei. Silloin kun operoidaan kansalaisroolissa, niin silloin meillä on jokaisella omat odotukset ja omat toiveet ja omat tehtävätkin oikeastaan. Ja oikeastaan Suomen julkinen sektori on hoitanut tämän homman tosi, tosi hienosti. Sain kiinteistöverolapun vähän aikaa sitten. Tai en saanut lappua, vaan suomi.fi:hin tuli ilmoitus, että sulle on tullut kiinteistövero maksettavaksi ja että se löytyy verottajan sivuilta. Ja mä menin verottajan sivuille, odotten, että löydän sieltä jonkun lomakkeen, jossa on lasku, joka mun pitää ladata, niin se ei ollut ollenkaan niin. Se oli itse asiassa niin kuin olisi mennyt verkkokauppaan. Ja mulla oli tämä kiinteistövero vähän niin kuin, no ihan samalla lailla kuin että olisi mennyt Zalando.comiin ja maksanut siellä jonkun ostoksen. Ihan sama prosessi ja ihan samanlainen järjestelmä. Sama juttu, lääkäripalvelut, melkein kaikki niin on julkisella sektorilla siirtynyt nettiin jo. Mikä tästä tekee hankalaa on se, että se kansalaisten data on hajallaan vaikka kuinka monessa paikassa. Ja jos on ymmärtänyt oikein lakihenkilökollegoiden tarinat, niin siihen on syynsä. Eli Suomessa ja kaikissa muissa länsimaissa oikeastaan halutaan, että valtiollinen sektori ei yhdestä pisteestä pysty keräämään kaikkea tietoa susta, mitä valtio tietää, jotta vältettäisiin sellaiset ongelmat kuin mitä ehkä totalitaarisissa maissa ajatellaan, että on. Suomessa sallitaan aika paljon rekistereitä ja tietojen yhdistelyä ja ylläpitoa verrattuna joihinkin muihin Euroopan maihin, mutta silti tilanne on tosi toisenlainen kuin joissakin muissa maissa. Eli se data, joka niin oikeastaan on koko tämän tekoälyhomman ytimessä, koska sillä vain sen datan ympärillä voidaan tehdä yhtään mitään tekoälyllä, niin sitä on, sen käyttöä on rajoitettu ja osin hyvästä syystäkin. Tämä ei tarkoita sitä, että sitä dataa ei voisi jakaa, eikä sillä voisi tehdä mitään hyödyllistä. Tarkoittaa vain sitä, että pitää vähän niin kuin miettiä, että mikä on se oikea tavoite, mitä halutaan tehdä. Mulla on pari esimerkkiä tästä. Ja tämä ensimmäinen, kun mä olen tamperelainen kaveri, niin meillä Tampereella on tämmöinen nivelsairaala kuin Cox, joka niin leikkaa tai on leikannut about 30 000 polvi- ja lonkkaleikkausta. Ja näistä kaikista 30 000 leikkauksesta niin on tietenkin sitten vaikka minkälaista potilaskertomusta ja röntgenkuvia ja vaikka mitä. Ja
tämä Coxa yhdessä sellaisen firman kanssa kuin Solita, niin päätti, että hei, että mehän voitaisiin tästä rakentaa semmoinen palvelu, joka auttaa lääkäriä ja potilasta vähän niin kuin päättelemään, että mitenkä toipuminen menee, kun käyt lonkkaleikkauksessa. Eli tavoitteena oli rakentaa palvelu, jossa lääkäri ja potilas ennen leikkausta katsoo potilaan parametrit, että paljonko painat, poltatko tupakkaa, paljonko liikut ja monta muuta juttua, ja syöttää ne web-formiin. Se web-formi sitten kertoo, että tässä on ennuste sille, että kuinka sä toivut tästä leikkauksesta. Ja sitten näitä parametreja voi muuttaa sillä lailla, että mitä jos laihduttaisit 5 kiloa ennen leikkausta ja tulisit sitten vasta leikkaukseen. Ja vaihdetaan parametrit siinä web-formilla, niin sitten se kertoo, että no tässä tapauksessa sun paraneminen olisikin ihan toisenlaista. Paranisit paljon nopeammin. Ja sama juttu, jos lopetat tupakan polta. Tämä kaikki on ihan oikeasti rakennettu tekoälyn avulla. Sillä lailla, että siellä sairaalan nämä datavarannot ja potilastiedot ja kaikki muut käytiin lävitte. Kokeiltiin vähän sen, että minkälainen malli tästä toipumisesta voidaan rakentaa. Malliin liitettiin erilaisia riskilaskureita ja kaikkea muuta. Ja sitten se otettiin lopulta käyttöön. Ja niin kuin näette, niin tuolla on katkoviiva tuon mallin kohdalla. Ja siinä mallin kohdalla itse asiassa menee todella merkittävä raja, koska mallin vasemmalla puolella, eli tuolla Coxassa, niin tiedetään, mitä kukakin, tai tiedetään potilasta varmaankin kaikki, koska se on sairaalan potilaskertomuksia, minkä kanssa toimitaan. Mutta toisella puolella, missä tuota mallia hyödynnetään, niin sielläpä ei tiedetä yhtään mitään siitä, että kenenkä potilaiden perusteella tämmöinen tieto on poimittu. Eli siihen on rakennettu tämmöinen niin kuin palomuuri, että mitään luottamuksellista tietoa ei vahingossakaan pääse karkaamaan sieltä, missä sen kuuluu olla. Ja tämmöisen rakentaminen on oikeastaan ihan väistämätöntä silloin, kun puhutaan ihmisten tiedoista tai ihmisiin henkilöiden liittyvistä tiedoista. Tiettyjä tietoja voidaan varmaan jakaa vähän vapaammin. Ja toinen pointti oikeastaan, minkä mä haluan tässä nostaa esille, niin on, että huomakkaa nyt, että tämä on pirun fokusoitu palvelu. Ja on ollut aika työläs tehdä. Tähän on käytetty paljon aikaa tämän mallin rakentamiseen ja ohjelmiston toteuttamiseen, mikä mahdollistaa tällaisen vuoropuhelun. Mutta sitten toisinpäin, anteeksi, en tiedä, että missään olisi yhtä hienoa systeemiä. Pieni hankaluus tässä on, että tätä ei voida viedä oikein ulkomaille vientituotteena tai palveluna, koska tämä potilasdata on suomalaista. Ja voi olla, että ruotsalaiset toipuisi eri lailla leikkauksista. Tai että eri sairaalassa tehdyt leikkaukset menisi eri lailla, eli tämä pitää sitä koko homma rakentaa aina alusta asti uudelleen. Mutta tässä on hyvä esimerkki siitä, että tekoälyllä ihan oikeasti voidaan parantaa ihmisten elämänlaatu. Toinen esimerkki, mikä mulle tulee mieleen, on tämmöinen kuin Aurora AI, joka on 3 vuoden projekti loppu vuoden vaihteessa, missä oli ideana rakentaa oikeastaan tämmöinen samanlainen palomuuri eri julkisten toimijoiden ja joidenkin yksityisten toimijoiden palveluiden väliin. Sillä lailla, että nämä toimijat pystyisivät kertomaan toisilleen jotakin näistä ihmisistä, jotta se, kuka näille ensisijaisesti tarjoaa palveluita, niin pystyisi tarjoamaan sähköisesti ja proaktiivisesti ne palvelut jokaiselle kansalaiselle. Vaikka kun muutat uudelle paikkakunnalle, niin sulle tulisi tieto siitä, että hei, sun lapset menis tähän kouluun, onko ok, hei. Näyttää siltä, että tarvit päivähoitoa ja asut täällä päin, kun muutit tänne näin, niin tässä olisi sulle päivähoitomahdollisuuksia. Sillain, että tietokone ja tekoäly hoitaisi sellaiset tapaukset, mitkä nyt menee kohtuu suoraviivaisesti sen prosessin mukaan, mitä on ajateltu. Ja se, että tämä suoraviivaiset tapaukset voitaisiin automatisoida,
niin tarkoittaa sitten sitä, että niiden ihmisten, jotka on valtionhallinnossa töissä, niin niiden aika voitaisiin käyttää sen sijaan, että he pyörittää vähän niin kuin kaikkea, niin heidän aika vapautuisi erikoistapausten hoitamiseen. Tämän projektin puitteissa on tehty tosi monta erilaista pilottia erilaisiin tarkoituksiin, mutta koska olin tätä seuraamassa niin kuin tutkija näkökulmasta, niin mun täytyy sanoa, että mä en ollut ymmärtänyt ollenkaan, että miten mahtavan iso homma on koko valtionhallinnon digitalisointi ja kaikki muu. Eli vaikka jotakin onkin tekoälyavuisesti saatu toimimaan, niin ollaan kyllä vielä kaukana siitä, että meidän koko valtionhallinto hyödyntäisi tekoälyä kovinkaan paljon. No, mitä mun mielestä pitäisi tehdä, niin on silloin, että kun rakennetaan ainakin uusia julkisia palveluita, niin mietittäisiin sitä, että mitä jos tätä palvelua haluttaisikin ristiin käyttää sillain, että samaa dataa voitaisiin hyödyntää muuallakin, mutta samalla sitten katsottaisiin, että yksityisyyttä ei loukata. Dataa pitäisi voida käyttää johonkin muuhunkin kuin siihen tarkoitukseen, mitä se on alun perin kerätty. Nyt taitaa olla niin, että tuommoinen tutkimuksellinen käyttö on ok tällä hetkellä, mutta mun mielestä sitä pitäisi saada käyttää myöskin muuhun, erityisesti tekoälymallien rakentamiseen, koska ne pohjautuu tänä päivänä melkein aina siihen datasettiin, mikä sattuu olemaan saatavilla. No, jos meillä on tämmöinen niin kuin tapa eristää data sillä lailla, että tietyt osat siitä voidaan jakaa muuallekin, niin kyllähän tämä nyt pitäisi jotenkin kanonisoida sillä lailla, että jokainen toimija ei rakentaisi kokonaan omaa siilomaista järjestelmää, vaan että kaikki tietää, että kun näillä ehdokilla mennään, niin me voidaan koostaa yhteisiä julkisia palveluita paljon paremmin kuin aikaisemmin. Mun oma arvaus on sellainen, että tähän tarvitaan uudenlaisia yrityksiä tai toimijoita, kuten vähän saman tapaan kuin matkapuhelinoperaattorit hallinnoi sitä, että mitenkä puhelut menee ristiin rastiin, niin olisi semmoinen dataoperaattori, joka huolehtii siitä, että miten data voidaan hyödyntää ristiin rastiin. Tällaisia on jo perustettu. Esimerkiksi tuo Dataspace Europe taisi viime kesänä startata. Se on suomalainen firma. Joo, ja tässä kohtaa, oikeastaan onko kellään mitään kysymyksiä? Taisin juuri jättää minuutin aikaa vielä sellaisillekin, jos yritetään pysyä aikataulussa. Aika hiljaista näyttäisi olevan täällä niin kysymysrintamalla, vaikka teema on mielenkiintoinen ja tässä nähdään paljon mahdollisuuksia. Sitten, että tulikin tämä datan hallinta ja miten sitä hoidetaan, se on niin kuin erinomaisen tärkeää niin kuin tässä ympäristössä, jotta saadaan hoidetus ja yksityisyys ja saadaan näitä niin kuin palveluja tuotettua turvallisesti myöskin niin kuin tekoälyn käyttö tulevaisuudessa asukkaille. Tietysti maaseudullahan asia on siinä mielessä tärkeä, kun asutaan vähän niin kuin kaukana siellä jossain. Eli miten sitä niin kuin pystytään niin kuin hyödyntämään, mutta nyt puhuin tästä tarpeeksi, mutta oliko yleisöstä vielä jotain kysymyksiä? Siellä tuli Henrik Hausenilta kysymys, niitä on mahdollista, että palveluissa tulee sellaisia epäonnistumisia kuten Apo? Tämä on monimutkainen kysymys, että miksi Apotissa on epäonnistuttu ja mistä se johtuu. Omasta puolestani en tunne sitä niin hyvin, että osaisin varmaksi sanoa. Mun ensimmäinen arvaus on, että me ollaan ostettu järjestelmä, joka on rakennettu tiettyjen oletusten ympärille, jotka pohjautuu siihen, miten amerikkalaiset sairaalat ja lääkärit toimii, ja jotka ei Suomessa pidä ollenkaan paikkansa. Eli esimerkkinä vaikka, että jos on hoitovakuutus Amerikassa, niin sitten kannattaa aina tehdä kaikki mahdollinen, ja se on vaan rastiruutuu homma, että mitä sinne laitetaan. Ja Suomessa lääkäri tyypillisesti ei halua olla se, joka laittaa rastoja ruutuun, vaan haluaa kertoa oma mielipiteensä, jotta on joku fokusoidumpi lähtökohta lähteä liikkeelle, että
seuraavalle käsittelijälle, että mitä tässä on tapahtunut. Eli periaatteessa pakotetaan kaikki samaan muottiin ja kaikki joutuu tekemään samat asiat, mutta se muotti ei jokaisessa hoitotapauksessa ole ollenkaan sellainen, että sitä kannattaisi käyttää. Joo, kiitoksia, että se on myöskin maaseudulle tämä asia, että meitä on erilaisia ja maaseutuja on erilaisia ja kaikkiin ehkä ei päde samanlaiset niin kuin speksit ja säännöt ja mahdollisuudet toimia. Ja mun mielestä tähän, jos saan sen verta jatkaa, niin meillä Suomessahan on toinenkin semmoinen keisi, mikä on vähän sen samanlainen, mutta pienemmässä mittakaavassa ja sen mä tunnen pikkasen paremmin. Ja se on tämä meidän hätäkeskusjärjestelmä. Vanhaan aikaan Suomessa oli kymmeniä, jos ei satoja hätäkeskuksia, jotka oli kaikki paikallisia. Ja vähän aikaa sitten ne keskitettiin sillä lailla, että niitä otetaan vastaan kyllä ympäri Suomea, mutta kaikki menee saman järjestelmän kautta. Ja siitä on semmoinen seuraus, että verrattuna siihen vanhaan aikaan, kun soitti, että täällä on täällä Koskenmäellä Kauhavalla, niin tulipalo riehuu navetassa. Niin vanhaan aikaan Kauhavan vapaapalokunta olisi osannut tulla paikalle automaattisesti, mutta nyt kun se menee tälle keskitettyyn palveluun, niin se palvelun vastaanottaja ei tiedä välttämättä yhtään mitään siitä, että mistä paikasta on kyse, koska se ottaa se vastaan vaikka Kouvolasta, jolloin koko homma menee ihan samalla lailla, että käydään lävitse lista kysymyksiä ja kerätään niistä dataa ja se paikallistuntemus hukkuu tosiaan ihan kokonaan. Joo, kiitoksia Tomi. Siinä tuli paikallistuntemuksen tärkeydestä asiaa. Ja tässä vaiheessa niin siirrytään sitten kommenttipuheenvuoroon, joka tuo meille Olli Lehtonen Itä-Suomen yliopistossa. Ja hänen otsikkona on kuntien lähtökohdat digitalisaation kehityksessä. Ja kuunnellaan, mitä Olli kertoo meille tämän hetken tilanteesta ja mahdollisesti tulevaisuuden näkymistä. Olli, ole hyvä. Joo, kiitoksia ja kiitoksia. Tosi mielenkiintoinen oli tämä ensimmäinen puheenvuoro. Mä oon itse valmistellut oikeastaan tästä puheenvuorosta tietämättä vähän tätä omaa kommenttipuheenvuoroa maaseutunäkökulman näkökulmasta ja mitä digitaalinen murros voisi maaseudulla tarkoittaa, niin se on itse asiassa aika haastava, koska meillä hyvin vähän on tämmöistä alueellista dataa tai ylipäätään dataa siitä, miten erilaisia digitaalisia palveluja käytetään. Ja tosiaan mä lähdin tätä maaseutunäkökulmaa nostamaan vähän tähän. Mä pistän nyt tämän mun esityksen näkymään. Eli tästä tiedonpuutteesta johtuen niin oikeastaan lähdin katsomaan ihan sitä, että minkälaisia valmiuksia erilaisilla eri alueilla, eri kunnissa, eri kuntaluokissa on osallistunut tähän digitalisaation kehitykseen ja nostan tässä nyt esille hyvin tiivistetysti muutamia havaintoja, mitä ollaan tehty meidän tutkimuksista. Ja olen tosiaan Itä-Suomen yliopistosta, olen siellä apulaisprofessorina historian ja maantieteen laitoksella. Mun alana on aluetutkimuksen ja yhteiskuntamaantieteen menetelmät. Mutta jos lähdetään katsoa eka näitä tavallaan tämän digitaalisen infrastruktuurin kehitystä ja saatavuutta Suomessa ja erityisesti erityyppisissä kunnissa, niin tässä me havaitaan, että nämä tietoliikenneyhteyksien saatavuus on hyvin kahtia jakautuneisuutta Suomessa. Me ollaan tarkasteltu tätä nyt erilaisilla digitaalisen infrastruktuurin saatavuutta kuvaavilla muuttujilla, niin 4- ja 5G-matkaviestiverkon, sitten matkaviestiverkon latausnopeuksella ja sitten tällä kiinteän laajakaistan saatavuudella. Ja tämmöistä aineistoa lähdettiin tässä tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy tuo artikkeli, lähdettiin sitten analysoimaan ja sitten ryhmiteltiin tätä kuntia. Ja ryhmittelyanalyysi perustui tämmöiseen algoritmeihin, jotka tunnisti sitä, että kuinka moneen ryhmään optimaalisimmin nämä kunnat ja tämä aineisto jakautuu. Ja siinä niin hyvin vahva näkemys tuli näiltä algoritmeiltä, että aineisto logittuu kahteen luokkaan, eli nämä kunnat kahtia jakautuu tämän tietoliikenneyhteyksien saatavuuden osalta.
Ja nämä kunnat nyt sitten jakautuivat niin kuin tämmöisiin hyvän ja huonon digitaalisen infrastruktuurin kuntiin. Ja me lähdettiin myös testaamaan tätä jakautumista niin, että pyrittiin huomioimaan myös sekoittavia tekijöitä. Eli kun me tiedetään, että kunnat on hyvin erilaisia väestörakenteeltaan, koulutustasoltaan, tulotasoltaan, ne on hyvin erilaisia, lisäksi sairastavuusero, eli kaikki tämmöisiä tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että miten paljon käytetään näitä niin kuin tietoliikenneyhteyksiä tai miten paljon niitä hyödynnetään. Ja kun nämä tämmöiset taustamuuttujat, sekoittavat tekijät myös huomioitiin ja kontrolloitiin tästä analyysistä, niin edelleen tämä kahtia jakautuneisuus tuntuu olevan niin kuin todellinen. Eli sen perusteella me pystyttiin toteamaan se, että jo lähtökohdaltaan kunnissa on hyvin erilaisia edellytyksiä osallistua tähän digitaaliseen murrokseen. Ja tämä sama itse asiassa eriytyminen kuntien välillä näkyy myös kuntaluokissa. Eli jos katsotaan tämmöisellä kaupunkimaaseutuulottuvuudella näitä kuntia, niin siellä ei ole mitenkään yllätys, että kaupungeissa näiden tietoliikenneyhteyksien saatavuus on kaikista parhainta. Ja sitten kun tullaan maaseudulle ja mitä harvemmin asutulle maaseudulle, niin sitä heikommaksi se tietoliikenneyhteyksien saatavuus tulee. Eli myös kaupunkimaaseutuulottuvuudella kunnat näyttää eriytyvän. Ja se, mikä oli myös itse asiassa vähän huolestuttavaa, oli se, että näiden kuntaluokkien sisällä myös maaseutukunnat keskenään on eriytymässä esimerkiksi tuon 5G-matkaviestiverkon saatavuuden suhteen. Ja sitten jos katsotaan tätä eriytymistä, niin tälle eriytymiselle on tunnusomasta myös tämmöinen ajallinen ulottuvuus. Eli jos katsotaan, miten matkaviestiverkon latausnopeudet näissä kuntaluokissa on kehittynyt vuodesta 2019. Saanko tähän muuten tämän pointerin? Joo. Eli täältä 2019 alusta vuoden 2021 loppuun, niin me nähdään, että kaupungeissa nämä latausnopeudet matkaviestiverkossa on hyvin voimakkaasti parantuneet, mutta sitten vastaavasti maaseutuluokissa, maaseutukunnissa, niin yhtä voimakasta parantumista näissä tietoliikenne matkaviestiverkon latausnopeuksissa ei ole havaittu. Eli tavallaan se ero kaupunkien ja näiden maaseutuluokkien välillä on kasvanut entistä niin kuin suuremmaksi tässä ajassa. Ja sitten mikä on myös tälle eriytymiselle yksi tunnusomainen piirre Suomessa on se, että Suomi on hyvin tämmöinen yhteiskunta, jossa monipaikkaisuus on hyvin voimakasta, varsinkin vapaa-aikaan liittyvä monipaikkaisuus. Ja tämä on itse asiassa yksi semmoinen tekijä, joka myös eriyttää näiden tietoliikenneyhteyksien saatavuutta ja sitä kautta oletettavasti myös mahdollisuuksia osallistua tähän digitaaliseen murrokseen tai digitaalisten palvelujen hyödyntämiseen. Jos katsotaan tätä, tässä on myös tämä matkaviestiverkon latausnopeuden muutokset laskettu tämmöisestä Oaklan-aineistosta, jotta voidaan pitää tietynlaisena näytteenä, niin siinä on laskettu aina kvartaalien välillä muutos näissä kuntaluokissa, jotka me on luokiteltu niin, että meillä on tämmöisiä ei-monipaikkaisia, heikosti monipaikkaisia ja voimakkaasti monipaikkaisia. Ja tämä aste tavallaan kuvaa sitä, että kuinka paljon näissä kunnissa on monipaikkaista väestöä. Ja täällä me nähdään, että jos me siirrytään tästä vuoden ensimmäisestä kvartiilista tähän vuoden toiseen kvartiiliin, niin me nähdään, että erityisesti näissä voimakkaasti monipaikkaisissa kunnissa niin näiden latausnopeuksien tai latausnopeudet laskee hyvin merkittävästi, eli se on joka vuosi noin 30-40% se latausnopeuden lasku verrattuna siihen alkuvuoteen. Eli tässä on myös tämmöinen ajallinen väestön liikkuvuuteen liittyvä dynaaminen elementti, joka eriyttää kuntia ja erityisesti tekee osasta kuntia hyvin haavoittuvaisia ja vaikeuttaa näiden paikallisten asukkaiden internetin käyttöä tai tietoliikenneyhteyksien käyttöä matkaviestiverkon osalta. Eli jos yhteenvetää näitä edellä esitettyjä havaintoja, niin meillä on siis kunnilla hyvin erilaisia lähtökohtia hyötyä tai hyödyntää digitalisaatiota, kun katsotaan tätä digitaalista infrastruktuuria.
Ja se, mikä oli niin kuin mielenkiintoista, näitä oli alueellisesti aika vähän tutkittu ennen näitä muutamaa tutkimusta, niin on se, että tällä digitaalisella kuilulla on myös maantieteellinen ulottuvuus. Eli yksilötasolla, kun digitaalista kuilua tai tämmöistä niin kuin digitaalista eriytymistä, syrjäytymistä on tutkittu, niin siellä on tunnistettu hyvinkin selkeitä tekijöitä, jotka vaikuttavat tähän syrjäytymiseen tai digitaalisen kuilun muodostumiseen, ja ne oli niin kuin ikään liittyviä, sairastavuuteen, tulotasoon, koulutukseen liittyviä asioita, mutta näiden tutkimusten perusteella myös asuinpaikka on yksi sellainen, joka vaikuttaa siihen, että miten ihmiset pystyy hyödyntämään erilaisia digitaalisia palveluja. Ja tässä on itse asiassa vielä ihan viimeaikaisempia tutkimustuloksia. Me ollaan kehitetty tämmöinen algoritmi, joka on itse asiassa hyvin yksinkertainen algoritmi, mutta sillä pystytään nopeasti tarkastelemaan isoja tekstimassoja. Ja tässä on yksi esimerkki, jos me ollaan analysoitu Manner-Suomen kuntastrategioita ja laskettu sieltä erilaisten käsitteiden esiintyvyyttä. Eli tämä algoritmi tekee mahdolliseksi sen, että meillä ei ole väliä, että kuinka paljon meillä on sitä datamassaa tai kuinka monta kunnan strategiaa meillä on analysoinnissa. Ainoa rajoite tässä oli se, että Uusi-Kaareleby jätettiin tämän analyysin ulkopuolelle, koska siellä kuntastrategia oli ruotsinkielinen ja ei haluttu sitten lähteä sitä kääntämään suomen kielelle. Mutta tämä oli mielenkiintoinen harjoitus, koska tässä voidaan tarkastella tosiaan 293 kuntastrategiaa kerralla ja sieltä voidaan niin kuin analysoida sitten erilaisia käsitteitä. Ja hyvin mielenkiintoisesti, jos katsottiin näitä maaseutuluokittain näiden kuntastrategioiden sisältöjä, niin yli puolet kaupungeista ja kaupungin läheisen maaseudun kunnista mainitsee digitalisaation kuntastrategiassaan, eli ne on valinnut tämän digitalisaation yhdeksi tämmöiseksi keskeiseksi tekijäksi, jolla pyritään järjestämään palveluita tai sitten pyritään vaikuttamaan sen kunnan elinvoimaan. Ja sitten vastaavasti ydinmaaseudun ja harvaan asutun maaseudun kunnissa, niin alle puolet kunnista mainitsee digitalisaation kuntastrategiassaan. Mutta sitten jos katsotaan tietoliikenneyhteyksiä tai etätyötä, niin itse asiassa hyvin harva kaupunki tai kaupunkien läheisen maaseudun kunta mainitsee tietoliikenneyhteydet tai etätyön kuntastrategiassaan. Mutta vastaavasti ydinmaaseudun ja harvaan asutun maaseudun kunnista, niin merkittävästi suurempi osa kuin kaupungeista tai kaupungin läheisen maaseudun kunnista, niin nostaa tietoliikenneyhteydet tai etätyön kuntastrategiassaan esille. Ja tämä on mielenkiintoista siinä mielessä, että näissä kuntastrategioissa, niin jos me analysoidaan sitten sitä, että minkälaisia edellytyksiä niillä kunnilla on esimerkiksi etätyön osalta, niin ne kunnat, jotka mainitsee etätyökäsitteen kuntastrategiassaan, niin siellä näyttää, tämä on hyvin alustavaa analyysiä, mutta siellä näyttää, että tämä digitaalinen infrastruktuuri olisi itse asiassa kaikista heikointa, ja sitten siellä itse asiassa tehdään etätyötä myös kaikista vähiten, ja itse asiassa myös kun katsotaan, että minkälaisia työllisiä siellä kunnassa asuu, niin itse asiassa heidän etätyöpotentiaali on myös kaikista heikoin. Eli tässä on tietynlainen ristiriita niiden paikallisten edellytysten ja sitten kuntastrategiassa tehtyjen valintojen osalta tämän digitalisaation edistämisessä. Ja tämä toisaalta korostaa sitä, että tätä digitaalista kuilua tai kuntien eriytymistä, siihen on hyvä kiinnittää huomiota, mutta toisaalta se asettaa kysymyksiä siitä, että onko ne kuntastrategiassa tehdyt valinnat, minkälaisia niin kuin toimintaedellytyksiä tai minkälaisia toteutumisen edellytyksiä niille strategioille on. No lopuksi, mä alan olla jo käyttänyt itse asiassa tämän ajan, niin nostan vain kaksi asiaa esille, mitä tästä voi yleisemmin todeta, on se, että nämä havainnot, mitä on tehty, niin tavallaan tukee sitä, että valtiolla on hyvä olla jonkunlainen interventio, ja tämä harjoitettu tietoliikennepolitiikka on, sille on tarvetta, koska kuntien välillä on voimakasta eriytymistä tästä digitaalisessa infrastruktuurissa. Meillä on semmoisia elementtejä tässä yhteiskunnassa, jotka lisää tiettyjen kuntien, erityisesti maaseutukuntien haavoittuvuutta tässä digitalisaation kehityksessä.
Ja sitten toisaalta kunnat myös korostetusti nostaa esille tätä digitalisaatiotaan ja näkee sen merkittävänä omassa niin kuin palveluntuotannossa tai sitten elinvoiman rakentamisessa. Mutta se mikä toinen asia on myös, mitä tästä voidaan saada ja kun päästään analyysissä vielä eteenpäin, niin se tulee vielä selkeämmin, on se, että tätä strategiatyötä niin olisi hyvä, että tähän digitalisaatioon liittyviä tavoitteita kunnissa selkeytetään ja konkretisoidaan ja entistä vahvemmin nojataan niihin paikallisiin ominaisuuksiin, vahvuuksiin siinä, kun tähän digitalisaatioon liittyviä asioita nostetaan sinne kuntastrategioihin. Mut kiitoksia ja taisin minuutilla mennä yli oman ajan, mutta kiitos paljon ja mielellään vastaan kysymyksiin. Ja tuossa oli niin paljon noita dioja, että jos vaan on mahdollista, niin noi kuvat mielellään jakaisin sitten siellä tapahtuman internetsivuilla. Kiitos. Joo, kiitoksia Olli tästä esityksestä ja itse asiassa et ylittänyt yhdelläkään minuutilla tätä näin, kun me aloitimme 2 minuuttia myöhässä, joten itse asiassa lopetit ehkä 30 sekuntia aikaisemmin. Kiitos. Okei, mitähän me keksisin vielä? Ehkä tässä nyt chatissa oli ehkä se suurin kysymys on tietysti, joka liittyy tähän nyt sitten, kun puhut eriytymisestä, niin tasa-arvokysymys tavallaan myöskin vähän, että onko kaikilla tasa-arvoiset lähtökohdat ja mitenkä siihen voitaisiin vaikuttaa, mitä pitäisi tehdä, jotta ehkä päästäisiin siihen suuntaan, niin jos siihen löytyisi tämmöisiä hyviä vastauksia, niin... Joo, siis toi on tosi hyvä kysymys ja me ei ole ehkä, niin kuin tuossa yritin nostaa esille, että sitä asuinpaikan merkitystä me ei ole ehkä niin kuin ainakaan liikaa korostettu siinä, että aika paljon tässä niin kuin eriytymisessä tai digitaalisessa syrjäytymisessä puhutaan yksilötason tekijöistä, mutta sillä asuinpaikallakin on oma merkityksensä ja se on hyvä ottaa esille. Mutta se mitä tuosta en nyt ihan esitykseen ei ehkä oikeastaan mahtunut, mutta kun ollaan analysoitu noita kuntastrategioita siinä, mitä tuolla digitalisaatiossa tousee esille, niin siellä ehkä tulee vähän esille se, että ne ajatukset tai tavoitteet, tai mehän itse asiassa analysoidaan, että mitkä käsitteet liittyy aina tiettyihin käsitteisiin kuntastrategioissa, että me ei kovin syvällisesti pystytä analysoimaan sitä koneellisesti, koska se aineisto on tosi iso ja siellä on paljon käsitteitä, mutta siellä näyttää se, että ne ei ainakaan näytä olevan semmoisia asioita, jotka olisi niinku paikallisia ja lähtisi niinku sieltä niinku paikkaperustaisista niinku kehittämisnäkökulmista. Et se on varmaan semmoinen, että jos kunnissa lähdetään miettimään niitä digistrategioita, niin ei ainakaan lähdettäisi kopioimaan sitten muualta, vaan mietittäisi se oma polku, että miten asiaa voi niinku mahdollisimman tehokkaasti lähteä edistämään. Joo, kiitoksia Olli. Ja todellakin Smart Rural on siis sellainen hanke, jossa tämä paikkaperustaisuus on aika olennainen asia. Me ollaan jo hitusen myöhässä. Varmaan pysytte ehkä Antonilla vastaamaan chatissa hänen kysymykseen, onko tullut tutkimusartikkelia strategiasta. Ja Sami, lyhyt kysymys ja sitten ytimikäs vastaus. Joo, kiitoksia. Kiitoksia molemmille hyvistä esityksistä ja tuossa Olli tavallaan veikin siihen suuntaan tuolla esimerkillään, että miten niin kuin nämä strategia ja todellisuus saattaa kohdata tai olla kohtaamatta. Ja sitten ensimmäisessä puheenvuorossa oli tämä tekoälykeskustelu, missä oli tämä Aurora AI ja valtionhallinnon toiminta, mutta miten tämä tekoäly ja kunnat yhtälö, onko siitä mitään tuntumaa, että onko siellä jotain muuta kuin chatbotteja? Ihan vaan uteliaan kysymys, ei muuta. No en tiedä kummalle on tarkoitettu, mutta tiedän, että toi joissakin paikoissa on vaikka minkälaisia kokeiluita, mutta sitten tiedän myöskin, että joissakin paikoissa ei ole resursseja juuri mihinkään. Tämä ehkä palaa siihen, että suomalainen tämä julkinen sektori on aika erikoinen toimija, koska kunnat ja kaupungit on tosi eri kokoisia ja on tosi eri resurssit käyttää digitalisaatioa ja eri asioihin. Ja mä pahaa pelkään, että varsinkin niin kuin maaseudun kannalta, missä asuu vähän ihmisiä, niin tämä tulee olemaan tosi eriarvostavaa.
se on nähtävissä jo näissä sote-alueissa, että rikkaat ja ihmisrikkaat sote-alueet, sanotaan näin, niin niillä on vaikka minkälaista, mutta sitten vähän kauempana olevat sote-alueet niin joutuu suurin piirtein ottamaan kaikki niiltä in-house-yhtiöiltä, joissa he on asiakkaita. Eli ei ole mahdollisuuksia lähteä kilpailuttamaan edes kunnolla, että mitä me tarvitsisimme. Ja varsinkaan sitten tämmöiseen omaan kehittämiseen, niin ei välttämättä löydy resursseja. Ja tähän ei ole helppoa ratkaisua, koska jokainen näistä kunnista ja sote-alueesta saa tehdä päätöksensä itsenäisesti. Ihan jo tämän niin kuin perustuslain kautta. Kiitoksia, Tomi. Tämä on niin kuin suuri haaste, ja tämä on tietysti hyvä keskustelun aihe sitten, miten näihin haasteisiin vastataan sitten tähän eriytymiseen, eriarvoisuuteen, niin kuin tasa-arvoon ja muihin asioihin. Tämä on niin kuin eri kunnissa eri paikoissa. Kiitoksia. Joo. Esityksistä. Oli sinulla vielä jotain lyhyesti tähän? Ihan lyhyesti, että se on just näin, ja toivoisin, että niin kuin tutkijan näkökulmasta toivoisin, että niistä kokeiluista, joita on, niin niistä tehtäisiin seurantaa ja myös arviointia ja jaettaisiin avoimesti niitä kokemuksia sitten muillekin toimijoille. Kiitos, siinä oli hyvä puheenvuoro. Tulokset kokemuksista ja kokeilupilotoineista niin kuin esille, jotta niitä voidaan sitten analysoida ja siirtää mahdollisuuksien mukaan. Kiitoksia kaikille, ja annan tästä vaiheessa puheenvuoron ja juontovuoron Ann-Sofie Backlundille. Kiitos, Kim. Joo, eli seuraavana kuulemme siis kaksi esimerkkiä, joissa on pyritty löytämään digitaalisia ratkaisuja. Ja ensin mennään Ruotsiin. Siellä on Digiby-hanke, ja se on kehittänyt digitaalisia palveluita Norrbottenissa Ruotsissa. Ja erityisesti saamme tietää, mitä he ovat tehneet Moskoselin kylässä, jossa on noin 160 asukasta. Sinne on esimerkiksi kehitetty digitaalinen ruokakauppa ja myös yhteistyöstä kunnan kanssa palvelupiste digitaalisella tiedon näytöllä. Ja myös digitaalisessa ruokakaupassa tai myymälässä on myös, sinne on myös tullut tällainen kosketusnäyttö paikallistiedoilla. Eli seuraavana siirrämme sitten siis Ruotsiin, ja Sofie on tulossa sieltä puhumaan hankkeesta. Eli nyt on tulossa siis pieni kielikylpy teille kaikille. Ja jos Halla autat, voi antaa esille tai laittaa esille Sofien PowerPoint-esityksen. Joo. Varsågod, Sofie, vi har nu kommit till dig i Sverige och Norrbotten, och Salla som hjälper nu att dela din PowerPoint. Mut Olli, sinun täytyy ehkä lopeta jakautumisesta ensin. Joo, minä jaan esityksen. Ja varsågod, Sofie. Ja. Tack så mycket att jag fick vara med här. Ja, jag har ju träffat Ann-Sofie tidigare och vi har lite projekt på gång, kanske tillsammans. Och jag tänkte, vem skulle dela den här? Salla delade. Ja. Jag har ju arbetat med digitalisering på landsbygden ett antal år. Vi jobbar mycket med landsbygdsutveckling i dels lokalt men även regionalt. Och idag så tänker jag ska prata om Digiby. Det är ett projekt som ägs. Det är avslutat, men vi har fortfarande kvar åtagande i det. Det ägs av Luleå tekniska universitet, och vi tittar helt enkelt på vad händer i en by om man digitaliserar saker och ting. Vardagen, hur är det att handla? Traditionellt vis så går man in i en vanlig butik, men vad händer om man är obemannad?
Delar hon den här? Jag ser inte. Nej, för hon skriver att hon har vissa tekniska problem just nu, så du får säkert prata på. Ja, då, så bara jag vet. Jag tänkte ibland kanske det här delar som inte jag ser. Du vet, tekniken är ju som den är. Nej, men i alla fall, och Digiby var ju ett projekt som drevs i Norrbotten. Och där vi testade olika piloter på många olika ställen. Och jag har en bild här med egentligen min PowerPoint-presentation. Men där vi har jobbat med olika piloter, där digitala lås, där möte informationsskärmar, det är paketboxar, det är, kan man höja upp, kan man ha digitala tjänster i en bok i buss, eller som har vi testat, ska vi se, mer digitala servicepunkter. Om man har mycket digitala saker, händer det någonting i servicehubbar, digitala hubbar och så vidare. Och sen är det ju även det här med samordning av transporter. Hur kan vi liksom få ut människor, varor, när liksom man gör indragningar i du kan byta till bild 2, tänkte jag. Nästa bild, där syns ju lite grann, det här är kommunerna i Norrbotten, och de här prickarna är liksom orter där vi har testat, och på vissa ställen så är det fler prickar. Och där har vi haft möjlighet att testa fler saker. Och varför vi har valt de här orterna är för att orterna själva har velat. De när de har fått veta vad vi vill testa och så där, så har de hört av sig till oss. Och vi har testat utifrån det. Och digitala lås, det följer vi med fortfarande in i nästa projekt. Smarta samhällen också, det följer med, det hann vi inte riktigt färdigt. Och egentligen smarta samhällen är att byarna själva får ge ut den information de vill mot besöksnäring. Vad vill man utveckla i Glommersträsk eller i Pajala eller var det kan vara. Och sen att vi ska se om vi kan koppla ihop de här medverkande byarna. Det ska vi titta på fortsatt. Men du kan byta bild nu till nästa av Moskosel. Och Moskosel har jag personligen varit med och startat upp och hjälpt till. Jag har både arbetat där, både i kommunen och drivit projekt i bygden. Moskosel var en ort där det bor ungefär cirka 160 invånare. Hela bygden 400. Det har inte funnits en livsmedelsbutik på 15 år. Och de tänkte så här att ja, jag tror inte vi kan starta upp en vanlig butik, för att människor har ändrat sina köpbeteende. Det kommer inte att finnas ekonomi för oss att ha personal. Och då började de titta på de här lösningarna, och sen har vi då utvecklat. Och det är en obemannad livsmedelsbutik där du loggar in med idag. Har man olika svensk, norsk och finsk bank-ID. Och nu börjar de även testa sms för med telefoner som inte har då svenska, finska och norska landsnumret. Men man kan även kvittera ut en tagg eller blipp. Eller, ja, om man inte har en telefon. Alla har inte mobil eller bank-ID. Men då kan man ändå gå in och handla i butiken. Och i det här huset så har de också en kommunal servicepunkt där det finns dator, de har även restaurang, de har informationsskärmar där man samverkar med kommunen. Kommunen har vissa delar av tillgång till vissa delar på den här skärmen där de ger ut en information som de tycker ska passa för Moskosel. Och där har blivit mer, och de har ju sett i Moskosel att det här digitala livsmedelsbutiken var egentligen liksom startskottet, för man tänkte att
Vi är så många äldre som bor här. Vi kommer inte att fixa det här tekniken. Men det visar sig att det går väldigt bra. Nu finns det de som är skeptiska och kalla där. Men för de allra flesta så har det gått väldigt, väldigt bra. Och det de säger nu ska kommunen, Arvidsjaurs kommun, de betalar taschskärmar. De ska ingå i det här nya projektet som är nu. Där de vill de att den ska vara i den digitala butiken. Därför är det den som är öppet dygnet runt. I den andra servicedelen, den är ju bara öppen mellan 10 och 17. Men det rör sig människor under stor del av dygnet, speciellt på sommartid. Så då där vill de ha. Och som sagt, hög andel äldre bor ju där. Som mycket av landsbygden ser ut i alla fall i Norrbotten. Det som vi också sett att det har blivit nya företagsetableringar. Därför att det kom in mer service tillbaka till bygden. Och då vill de, nu har man paketutlämning och allt sånt igen. Det fanns ut förut och systembolag och apotek och så här. Och man har faktiskt fått inflyttning. Vi tittar på besöks, vi har jämfört 2019 med 2022. Samma period, november, samma om. Och då har befolkningen ökat med 10%. Och det är ganska mycket om man slår ut procentuellt. Det vi har sett också i och med att de fick tillbaka den här digitala livsmedelsbutiken och servicen har ökat. Fått in nya företagsetablering, ny inflyttning. Så har medelåldern faktiskt sjunkit. Fler yngre. Och det som också är intressant att se hur man har börjat samverka i Moskosel. Att de här nya företagsetableringarna, att vi har ett stort nytt kulturcenter. De har gäster över hela världen. Och i och med att man kan logga in på olika, så, med olika hjälpmedel. Det kan vara tagg eller ja, bankID och så vidare. Så har ju butiken fått en ökad försäljning. Tidigare har de tvungen att köra in till Arvis, är 4,5 mil enkel väg. Så det har ju betytt väldigt mycket. Men man ser att de börjar samverka sådana här kulturföretag här har mycket event. Då köpte de in tjänster av de som har restaurangen och de samverkar med sprid i digital liksom information om oss i stort. Och sen har föreningar börjat söka pengar. För nu börjar vi få inflyttning yngre. Då måste vi fortsätta utveckla. Så nu söker de pengar för att utveckla ut i gym, multiarena och så vidare. Så att egentligen så börjar allting det här egentligen med att man tog beslutet. Vi ska göra en digital livsmedelsbutik och flytta ett hus i 2 kilometer. För att kunna. Egentligen det var startskottet för allt. Nästa bild. Ska vi se om man får fram. Ja, så. De här sakerna jag skriver, det utvecklar oss människor och ger oss en frihetskänsla. Det är sånt som vi har tagit del av djupintervjuer i det här projektet med de som använder de här digitala butikerna. För vi har fått ganska många nya. Och det startas upp nya hybrid, att man har personal några timmar per dag och övrig tid så är det obemannat. Och det jag var i veckan upp till Skaulo, de har en vanlig butik men de har kompletterat med att den är digital övriga tider, kvällar och helger och söndagar kan de ha. Men det här att du utvecklar oss människor, för det fanns stor skepsis. Ska vi äldre klara av det här? Och när vi har intervjuat dem, då säger de, vet du, det här har utvecklat oss. Vi vågar mycket, mycket mer nu. Det var inte så farligt att använda BankID, det som vi egentligen först kände en rädsla för. Och det här, det ger en frihetskänsla. De här som forskar och på LTU, ingen hade förväntat sig det. Men då säger de så här, att, ja, men nu får ju jag och handla, det här passar mig inte. På grund av appetider. Och det har vi hört på många ställen. Nu är det perfekt.
jag kan ju fara handla nu då jag vill. Hörde det i skogen när jag var dit tidigare vecka. Och att man samlar många tjänster på samma ställe skapar ju naturliga mötesplatser. För det är också något som minskar. Tidigare hade man en dagligvarubutik så blev det en naturlig mötesplats. Nu börjar ju de här, och när man tar någonstans, som i Moskosel till exempel, det enda stället som var öppet, det var måndagar mellan från 2 till 18, det var på återvinningscentralen. Det var liksom enda stället som, men nu träffas de på många ställen. Till exempel i Porjus, hon har ett fik i sin hybridbutik där många ungdomar sitter och fikar på kvällen. Och det vi också har sett att det som fungerar på landsbygden fungerar även i tätorten. För det, vi har också märkt att de allra flesta såna här digitala plattformar, de är utformade efter den tätorten. Där det är många människor, det är många starka företag som har pengar och kan ligga på dem där. Det finns inte på landsorten. De flesta företag är ganska små. Så. Smal är ju det vi är nu. Och vi har startat upp i januari. Och det var inte allt det vi inte kunde, inte allt, men mycket av idéerna som vi fick i arbetet i Digiby har vi fört över nu på Smal. Och det är ett jätteroligt projekt och det drivs både i Norrbotten och Västerbotten. Visst, vi tittar väl, ja, men kan man använda digitala plattformar? Samordna transporter digitalt. Kan vi ha en gemensam försäljningsyta som är obemannad. Där företag kan lämna in. Där man säljer sina egna produkter. Och sen då för kunden. Det ska vara enkelt för företag. Det ska vara enkelt för kunden. Går jag in i en sån här galleria. Ja, jag handlar kanske 10 olika företag, men jag betalar bara på ett ställe för att systemet liksom splittrar ut det där utan att jag som kund och företaget behöver heller egentligen göra något. Och jag ska avsluta nu. 10 minuter är väldigt, väldigt kort tid. Vi tänker så här, the sky is the limit. Och vad är det som begränsar oss? Tekniken finns. Så det är egentligen bara våra tankar. Vill ni nu ha mer och veta mer så kan ni gå in på digiby.se. Där finns det kontaktuppgifter till mig och många andra. Annars kan ni kontakta mig liksom direkt. Vi har Facebook, Digiby. Vi fortsätter att använda Digiby. Så på Facebook finns vi kvar som Digiby, men det är en smal logga och det är likadant på digiby.se. Så där ja. Jag vet inte hur länge det tog, hur mycket jag dragit ut över tiden. Tack så mycket Sofie, och jag tror säkert att Finland har mycket att lära sig av speciellt den här digitala bybutikkonceptet och säkert också många andra av era piloter där i Norrbotten och vid Luleå Tekniska Universitet och dess projekt. Men jag ser fram emot fortsatt samarbete. Vi ska väl träffas till hösten, va? Ja, kiitos. Och jag har varmätt att vårdan oppia sieltä Ruotsin mallista. Nyt siirretään vielä Vaakka Suomeen. Seuraava hanke on mobiililuotsi. Ja vaikka Suomessa autetaan maalle muuttajia sopeutumaan uuteen asuinympäristön mobiililuosin sovelluksen avulla. Ja haluan myös sanoa, että mobiililuosihanke oikeasti myös palkattiin syyskuussa maaseutugaalassa 2022 onnistuneesta hankkeesta päättyvällä rahoituskaudella. Onneksi olkoon vielä teille. Nyt Susanna Lahtinen, oli hyvä. Kiitos paljon. Terveisiä aurinkoisesta Turusta. Ja tosi kiva, että sain tulla kertomaan palveluista, joita ollaan kehitetty, digitaalista palveluista maallemuuttajien tueksi.
Eli mä oon Lahtisen Susanna ja CYF Digital-nimisen yrityksen toimari ja yksi perustajajäsenistä. Ja meillä on siis tavoitteena luoda käyttäjälähtöisiä ja mahdollisimman helppokäyttöisiä ja saavutettavia digitaalisia palveluita. Kuvassa olevat rakkaat 70-vuotiaat vanhempani onkin meidän erinomainen testikaksikko siihen, että ollaanko me onnistuttu meidän tavoitteessa tehdä helppoja digipalveluita. Mä sanon ihan muutaman sanan meidän yrityksestämme ensin, ennen kuin mennään tuohon aiheeseen, sillä ei välttämättä ole kaikille tuttu. Eli tai kirjainyhdistelmä CYF tulee sanoista Choose Your Future. Me oltiin alun perin 2015 vuonna vapaaehtoisprojekti, jonka tavoitteena oli auttaa nuorien turvapaikanhakijoiden kotoutumista. Ja siitä me sitten innostuneena perustimme myös yrityksen ja nykyään autetaan sitten ylipäätään kaikkia muuttajia. Eli me ollaan kuntamarkkinoinnin ja kotoutumisen kumppani. Ja tuossa viime vuoden lopulla saatiin Suomalaisen Työn Liiton myöntämä yhteiskunnallinen yritysmerkki. Eli ehkä se kertoo siitä, mikä meidän tavoite on, että edistää ihmisten hyvinvointia muuttamisen ja kotoutumisen liittyvissä asioissa. Ja me siis pääasiassa julkisen puolen kanssa toimitaan ensisijaisesti täällä Suomessa, mutta sitten meillä on tällä hetkellä yksi EU:n laajuinen projekti menossa, missä on 7 maata mukana. Vaikka edustankin digipalveluita tuottavaa yritystä, niin haluan aina muistuttaa, että digitaalinen teknologia on aina vain väline. Ja tärkeintä on oikeasti ihmiset, heidän hyvinvointi, viihtyvyys, elämän ilo. Eli tärkeintä on oikeasti se, että miten me käytetään sitä teknologiaa, miten me pystytään nopeuttamaan, tehostamaan, saamaan ihmiset oikeiden palveluiden yhteisöjen ynnä muiden äärelle, ei niinkään, että itseisarvona vaan kehitetään jotain. Tästä esimerkkinä niin halusin itsekin vähän testata sitä, että no mitä se maalle muuttaminen nyt sitten tarkoittaa, ja tuossa tammikuussa mä olin testiasukkaana tuolla Eurassa kuukauden ajan ja havainnoin sitä, että jos esimerkiksi ihminen muuttaa kaupungista maalle, niin miten hän ihan oikeasti sinne kotoutuu ja löytää ne yhteisöt. Ja täytyy sanoa, että kyllä tuli monessa kohtaa mieleen, että tässä jonkunnäköinen digitaalinen ratkaisu voisi auttaa, koska sielläkin ihmiset auttaa toisiaan, mutta hetki menee siihen, millä sä löydät ne oikeat yhteisöt. No, sitten päästään näihin ihan varsinaisiin palveluiden esittelyihin. Eli ensimmäisenä teemana on, miten viestiä maaseudun vetovoimasta. Ja me olemme siis kehittäneet tällaisen kuntamarkkinointialustan nimeltä Know Your Hoods, joka tarkoituksena on siis auttaa ihmisiä löytämään itselleen parhaiten sopiva asuinpaikka, mikä kunta, kylä, naapurusto, kaupungin osa se sitten onkaan. Ja kaikkein tehokkaimmin me nähdään, mistä on kyse, niin katsotaan tässä lyhyt video palvelun esittelystä. Jaha, nyt sitten jämähti näyttää. Niin, päästäänkö me eteenpäin? Katsotaanpas. Jako, niin saadaan stokaisin. Pieni hetki.
No niin. Tuolta. Näkyykö nyt uudestaan? Varmistan. Oh, kyllä näkyy. Joo, no niin, hyvä, kiitoksia. Eli HUDS.fi sai alkuunsa Varsinais-Suomen liiton järjestämästä innovaatiokilpailusta, jossa haettiin tällaista seudullista alueellista ideaa siihen, että miten voitaisiin tämmöistä laajempaa aluetta markkinoida. Ja sinne teimme tämmöisen ehdotuksen kuntamarkkinointialusta Know Your HUDSista. Ja tällä hetkellä meillä on siis Varsinais-Suomesta ja Satakunnasta siellä mukana kuntia, ja nyt kesäkuun 10. päivä avointen kylien päivänä sitten julkaisemme sinne lisää tai ihan uuden maakunnan ja kyliä. Tavoite meillä on se, että tästä tulee ensisijainen paikka, mistä ihmiset hakevat sitten inspiraatiota eri kuntiin, kyliin ja asuinpaikkoihin. Alusta tukee kunnan tunnettuutta ja vahvistaa niiden uniikkia mielikuvaa, eli kertoo niistä persoonallisista paikoista, mitä meillä on. Eli kerrotaan, viestitään vetovoimasta. Tämän varsinaisen sivuston lisäksi meillä on myös somekanavat. Meillä on tuolla rakennettu hakualgoritmi, joka esittelee sitten potentiaalisille muuttajille sopivia asuinalueita, ja näin ollen erityisesti pienet kunnat, maaseutumaiset kunnat ja erilaiset kylät on kokenut, että tästä on hyötyä, koska sieltä muuttaja voi saada inspiraatiota sellaisista paikoista, joita hän ei olisi ikinä edes osannut etsiä, josta hän ei ole kuullutkaan, ja jotka voi sopia täydellisesti hänen elämäntilanteeseensa. Toi sivusto tai alusta yhdistelee erilaista kuntien kanssa yhdessä tuotettua tietoa, mutta meillä on siellä myös mahdollisuus asukkaiden arvostella omia asuinpaikkojaan. Me tuotetaan sinne blogisisältöjä yhdessä kuntien kanssa. Me hyödynnetään erilaisia avoimia datalähteitä, ja näiden avulla me saadaan esimerkiksi palveluita kartalle. Ja nämä yhdessä antaisivat luotettavaa ja monipuolista tietoa niille potentiaalisille muuttajille. Ja erityisesti ne asuinalueiden arvostelut on sellaisia, mitkä innostaa tosi monia. Sitten ihan se, että näillä omilaisillaan kunnilla ja esimerkiksi kylillä on tämmöiset omat profiilisivut, ja niin se myös niin kuin tukee tätä uniikkia paikallishenkeä, ja esimerkiksi kunnissa, joissa on ollut noita kuntaliitoksia, niin se, että vanhat kunnan osat on esimerkiksi saanut oman profiilisivun, niin se on ollut tosi tärkeää monelle paikallisille. Ja tätä kautta sitten autetaan ihmisiä löytää itselle sopivia yhteisöjä. Tällä hetkellä meillä on käynnissä projekti 100 kylien Varsinais-Suomen kylien kanssa, jossa me ollaan tuomassa nyt sitten näkyviin myös tänne sivustolle eri kylien ja alueiden yhteisöjä tai noita yhdistyksiä, ja tässä projektissa me hyödynnetään tällaista valtakunnallista lähellä.fi-yhdistystietokantaa. Palvelua voi käyttää suomea ja ruotsin lisäksi myös englanniksi, eli monelle kunnalle tässä on myös mahdollisuus ottaa sitten tai palvella myös kansainvälisiä muuttajia, jos esimerkiksi omat nettisivut ei ole englanniksi. No, sitten kun me ollaan saatu houkuteltua niitä uusia asukkaita, niin miten me sitten edistetään sitä meidän alueen pitovoimaa? Eli pelkästään sillä, että me saadaan markkinoitua hyvin joku alue, niin tietysti tarvisi sitten myös auttaa sitä, että ihmiset sinne löytää sitten omat yhteisöt ja auttaa sitten ihmisiä kotoutumaan. Ja tässä yhteydessä me ollaan tuolla Vakka-Suomessa pilotoitu. Siellä on siis erityisesti Uusikaupunki ja Laitila, ja sitten siinä oli mukana myös vähän pienempiä kuntia siitä ympäriltä, niin pilotoitiin tämä mobiililuotsisovellus, joka on nimenomaan kotoutumista edistävä sovellus, ja tässä ensisijainen käyttäjäryhmä oli itse asiassa vieraskieliset muuttajat, mutta nyt meillä on tulossa sitten kesäkuussa tästä täysin päivitetty versio, joka julkaistaan samalla sitten myös täällä Turun seudulla. Niin siinä ollaan otettu vielä askel siihen päin, että samasta palvelusta löytyy sekä kaikille kuntalaisille, vaikka olisit pitempäänkin asunut, niin hyötyä, mutta sitten sieltä löytyy myös tämä kotoutumisen aspekti. Se, mitä hyötyä sitten taas mobiililuotsista on, niin sinne on tosiaan kerätty sitten helposti ja käyttäjälähtöisesti vastaukset uusien asukkaiden yleisimpiin kysymyksiin. Tavoitteena on se, että esimerkiksi ohjauspalveluissa niin on vähemmän kuormitusta niin, että rutiininomaiset jutut pystytään hoitamaan mobiilin avusteisesti, ja asiakaspalvelijoille jää sitten enemmän aikaa semmoisiin haasteellisimpiin neuvontatehtäviin.
Se koko yhteen valitun kunnan tai seudun palvelut, eli mobiililuotsi voidaan ottaa käyttöön kuntakohtaisesti tai seudullisesti. Ja se, mikä tässä on uniikkia, niin me otettiin haasteellinen tavoite vastaan, että me yhdistetään julkiset, yksityiset ja kolmannen sektorin palvelut samaan sovellukseen. Seuraavassa versiossa on tulossa myös kuntien uutisfiidi-integraatioita ja tapahtumia. Ja nyt kun tuossa alussa, webinaarin alussa mainittiin, että on tehty pilotointia myös Aurora AI:n palvelusuosittelusta, niin me olemme itse asiassa yksi pilotti, eli testattiin erityisesti työllisyyspalveluiden palvelun ohjaamista. Siinä saatiin erinomaisia oppeja, mutta olen samaa mieltä, että kyllä siinä vielä hiukan on tekemistä, että koko julkisen puolen esimerkiksi palvelusuosittelu saadaan tekoälyavusteiseksi. Se, minkä kunnat on kohdannut tänä vuonna aika moni ehkä hieman rytäkälläkin, on se, että kunnat on nyt vastuullisia maahanmuuttajien neuvonta- ja ohjauspalveluista, ja tässä on ihan siis sitä varten suunniteltu työkalu, eli tämä voidaan ottaa siihen avuksi. Sitten erityisesti maahanmuuttajakäyttäjille on tärkeää, että ei ole kirjautumispakkoa. Jos kirjautuu, niin saa parempia suosituksia, mutta tämä ei ole välttämätöntä. Ja ylipäätään mobiili on nykyaikainen tapa viestiä ihan kaikille kuntalaisille. Tällä hetkellä Suomen lisäksi löytyy enkkuversio, ja sitten me tehtiin Ukraina-versio tuossa viime keväänä. Ensimmäinen versio julkaistiin pari viikkoa siitä, kun sota sitten alkoi. Ja tästä voi käyttää siis sovelluksena tai mobiililaitteen selaimessa, ja löytyy tuolta osoitteesta mobiililuotsi.fi. Ja tämä on nyt sitten otettavissa käyttöön ympäri Suomea, ja tässä on aika monta LEADER- ja ESR-hakemusta nyt sisällä tai tekeillä, jossa mobiililuotsin käyttöönottoa sitten harkitaan. Ja kuten tuossa briefauksessa mainittiin, niin tästä me ollaan erityisen iloisia, eli mobiililuotsi voitti maaseutupoliittinen helmipalkinnon tuossa viime syksynä. Ja päästiin myös EU-kisassa top 6-hankkeen joukkoon. Ja siinä erityisesti tämä palvelun skaalautuvuus, avoimen datan hyödyntäminen ja tämmöisen hyvinkin kriittisen haasteen ratkaiseminen oli niitä perusteita, joilla voitto sitten saatiin. Ja sitten tässä ihan lopuksi, niin mä ajattelin, että muutama semmoinen havainto, mikä meidän projektien yhteydessä me ollaan huomattu, että mitä ehkä vinkkejä siihen, miten edistää digipalveluiden käyttöönottoa maaseudulla ja pienemmissä kunnissa. Jos on mahdollista, niin kannattaa avata erilaisia datalähteitä ja toisaalta myös hyödyntää avointa dataa ja sitten myös varmistaa, että tärkeät datalähteet on ajan tasalla. Ja jos täällä on kuntaihmisiä, niin palvelutietovaranto on erityisen tärkeä. Sitten jos te ostatte uusia digipalveluita, niin varmistakaa, että niissä on tekniset rajapinnat kunnossa, eli tällöin tiedonsiirto eri palveluiden välillä tehostuu. Sitten kannattaa sellaisten kumppaneiden kanssa toimia, joilla on julkisen puolen kanssa toimimisesta kokemusta siellä. Esimerkiksi saavutettavuus, tietosuoja, tietoturva-asiat on silloin todennäköisesti hallussa. Sitten mä sanoisin, että tässäkin kohtaa ihmiset on ihan keskeisessä asiassa tai roolissa, että monella on ehkä pelkoa digipalveluista, ja kouluttamalla ja ottamalla ihmisiä mukaan, niin tähän voidaan vaikuttaa. Ja sitten ihan viimeisenä, niin tietoturvasta ei saa koskaan tinkiä, se maksaa ja se on hyväksyttävä, ja se kannattaa muistaa esimerkiksi kilpailutuksissa nostaa omaksi teemakseen, että siihen pitää varata sitten rahaa. Kiitos siitä, että sain esitellä näitä meidän ratkaisuja siihen, että miten digitaalisilla palveluilla voidaan edistää maallemuuttajien kotoutumista, ja mielelläni vastailen kysymyksiin sitten tuolla chatissa. Ei käytetä nyt kysymyksiin aikaa, että päästään webinaari loppuun, mutta saa myös lähettää sähköpostia, soittaa tai pistää WhatsAppia. Kiitoksia kaikki. Paljon kiitoksia. Susanna, mielenkiintoista kyllä. Joo, eli jättää sitten kysymyksen sinne chattiin. Ja sitten meillä on vielä esitys. Kim, ole hyvä. Joo, kiitos paljon. Tässä oli hyviä esimerkkejä alusta- ja sovelluspalveluista, mitä voidaan käyttää niin maaseudulla. Ja ne ovat niin kuin tärkeitä toiminnan muotoja, jotta saadaan tätä maaseutuasiaa niin kuin eteenpäin. Yksi myöskin erittäin tärkeä asia on sitten ikäihmiset. Ja Suomihan ikääntyy ja maaseudulla asuu vanhempia ihmisiä enemmän tai vähemmän syrjässä. Ja miten niin kun
tämä digitaalisuus voisi niin kuin heitä palvella ja auttaa, niin siitä tulee meille puhumaan Satu Karppaminen sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ole hyvä. Jos ei vielä Satua saatu tässä vaiheessa kiinni, niin voit myöskin chattiin laittaa näitä niin kuin omia mielipiteitä, kommentteja ja siitä, että miten tätä digitaalisuutta voitaisiin viedä eteenpäin niin kuin Suomen maaseudulle. Sinne chattiin voi laittaa esityksiä, ehdotuksia ja ajatuksia. Joo, nyt Satulla linjoilla. Näyttää siltä kyllä, että Satu on täällä, mutta en nyt tiedä. Siellä mikrofoni on kiinni, niin se kuuleeko Satu? Kuulee. Tässä on tässä mikrofoni auki sieltä niin kuin vasemmasta alalaidasta. Ei kuulu valitettavasti. Zoomissa ei varmaan järjestävä taho ei pysty hallitsemaan mikrofoneja, vaan pystyy. Ei, en pysty valitettavasti, eikä varmaan sallakaan. Eli tavallaan siinä toki siis Zoomissa vasemmassa alalaidassa on tuo mikrofonin kuvat, jos sitä klikkaa, niin silloin saa sen niin kuin mikrofonin päälle. Jos... Eli minä pystyn vain mykistämään, mutta sitten toinen vaihtoehto on sitten katsoa se, että niissä headsetissä on mikrofoni päällä. Jos tuo vasemman alalle laidan mikrofoni ei lähde. Joo, se voi johtua asetuksista sillä tavalla, että asetuksissa on, niin kuin, on tietokoneen mikrofoni ja pitäisi olla se kuulokkeessa. Se ei halua aukea nyt tässä vaiheessa. Siellä on mute ja unmute. Ja siis siellä siis sen mute, jos Satu kuulee, niin sen mute kohdassa, niin silloin on sellainen pieni nuoli, ja sitten kun painaa, niin siellä pystyy vaihtamaan mikrofonia tarvittaessa. Ja käyttää koneen kaiutinta tai vaihtaa mahdollisesti sitä järjestelmää. Ja uudelleenkirjautuminenkin voi tietysti auttaa, mutta voin siis kokeilla tätä mute-nappia siellä. Ja sitten niin kun, siinä on semmoinen pieni nuoli ja sieltä yrittää tehdä valinnan. Mehän voidaan sillä aikaa, kun yritetään saada tätä teknistä asiaa ratkaistua, ja jos Satu onnistuu saamaan sen mikrofonin toiminnan, niin voidaan salarus kerrota, että poistuisi ja yrittää uudestaan tulla linkin kautta uudestaan takaisin tähän niin kuin, webinaariin. Me voitaisiin vähän tässä keskustella vähän tästä, niin kuin, mikä meillä oli, eikä miten tästä eteen. Eli olisiko siihen nyt jotain kysymyksiä tai kommentteja sillä kautta, että Satua odotellaan, niin miten näkisit, että meidän pitäisi edetä tässä digitaalisessa murroksessa ja mitä toimenpiteet ehkä hallinnollisesti tai miten paikallisesti tai alueellisesti, jos kuulijoilta löytyy mitään ajatuksia tästä, niin rohkeasti vaan. Haluatko Kim, että laitan sen mentikysymyksen tähän? Voi laittaa, ja minä mietin myös samaa. Laita se mentikysymys, joo. Joo, se voi olla ihan hyvä tässä vaiheessa. Ja jos Satu sillä aikaa vaikka poistuu, se leave-nappi on sillä alhaalla oikealla, ja sitten niin kun tulee takaisin linkin kautta, niin jos sitten saataisiin mikrofonit toimimaan. Tässä onkin hyvä kysymys, eli miten tästä eteenpäin. Eli ajatuksia, mielipiteitä, ratkaisuja. Voi yksittäisiä sanoja tai sanaryhmiä tai ajatuksia tai lauseita tai ideoita.
ajatusta. Se voi olla, mitä on paikallisia, mitä toivotte hallinnolta, mitä toivotte, minkälaisia ratkaisuja näkisitte, että olisi niin kuin hyvä saada. Tämä on tärkeä asia, jotta pystytään sitten valmistelemaan tulevia maaseutuohjelmia sitten 2028 alkaen, että saadaan vähän materiaalia siihen niin kuin, siihenkin, mitä voisimme tehdä. Onko se liian vaikeaa tässä vaiheessa? Ensimmäinen vastaus tuli, ja siinä oli erittäin tärkeä asia, eli tämä osaaminen. Eli se, että hallinto löytää sovellukset ja tekniikat ja muut, se ei tarkoita sitä, että välttämättä kaikki toimii, vaan myöskin he, jotka käyttävät kaikkia näitä palveluja, heille pitää löytyä se osaaminen, että niihin pystytään vastaamaan. Toinen tärkeä kommentti tuli tässä esille, tämä tasa-arvo ja tasavertaisuuskysymys. Mitä sitä hoidetaan, pystytäänkö sitä jotenkin ohjelmallisesti tai lainsäädännöllisesti tai jollain muilla tavoin saavuttaa, tai ainakin päästä vähän lähemmäksi sitä tasa-arvoa. Rohkeita kokeiluja, se on tietysti hyvä, niin kuin tämä äsken esimerkki, joka kuultiin, niin siinä kokeilussa tämä maahanmuuttoon liittyviä palveluja ja samanlaisia kokeiluja lisää vaan, ja tietysti tämä liiderrahoitus ja nämä muut niin kuin mahdollistaa tämmöiset erilaiset kokeilut sitten siihen. Joo, yhdessä tekeminen. Hyvä kommentti siellä, että todellakin saadaan sitten nämä myöskin ne itse kohderyhmän mukaan siihen kehittämiseen, että kuulla, mitkä ne oikeasti ne tarpeet on, ettei kehitetä sellaisia palveluja, jotka palvelee välttämättä vain sitä hallintoa ja sitä, että se työ tulee helpoksi, vaan se, että siellä oikeasti sitten saadaan sitä niin kuin tulosta ja että näitä palveluja sitten niille asukkaille ja yhdistyksille ja niitä, jotka niitä palveluja käyttää. Siitä on ihan hyviä tuloksia siitä, että kun yhdessä suunnitellaan ja toteutetaan, niin se on aika toimivaa. Yhteistyön merkitystä tässä tuodaan niin kuin edelleenkin vahvasti esille. Se on hyvä. Joo, teknologia on kallista, se on tietysti totta. Joo. Itse en saa, mutta saako Salla vähän scrollata tuolla alaspäin tätä? Joo, kiitos. Huutelen täältä, kuuluuko nyt ääneni? Nyt kuuluu. No niin, hyvä. Nyt kuuluu. Tosi hienoa, Satu. Niin ehkä me voidaan nyt sitten te voitte jatkaa itse asiassa tätä Mentin laittamaan näitä ehdotuksia ja ajatuksia. Niin jos nyt Satu pääsi linjoille, niin otetaan nyt Satun puheenvuoro tässä nyt sitten tästä tärkeästä asiasta, joka liittyy tuollekin ikäihmisiin ja digitaalisuuteen ja miten niitä palveluja mahdollisesti voitaisiin kehittää. Niin Satu, ole hyvä. Joo, hyvä. Kiitoksia. Nyt siis me todella harvoin käytetään tätä Zoomia, niin seuraava koettelemus on tietysti sen esityksen esiin laittaminen. Onko Salla sinulla sitä esitystä? Ei valitettavasti löydy. Eli käytännössä Satu, niin avaa se esitys sille sinun tietokoneen näytölle. Alareunaan, missä on vihreällä napilla share screen. Joo. Sieltä se avautuu se mahdollisuus sitten painaa sitten sieltä se kohta, missä lukee screen. Niin kun sitä painaa, niin sen pitäisi tulla siihen näkyviin tähän meille. Mm-hmm. Eli ensiksi avataan se esitys sen omalle tietokoneelle, sitten mennään alas, pannaan share screen ja sitten sieltä näkyy, siellä tulee vaihtoehtoja, niin sieltä pitää valita sitten se niin sanottu screen. Ja mikäli ei onnistu, niin voidaan myöskin mennä ilman sitten sitä.
Tai toki voit Hatu vaikka lähettää esityksen mulle, Mariannelle. Joo. Mä voin näyttää. No, olisiko se ehkä helpointa, niin jos mä pistän sen tästä tuleen, niin tota... Itsellekin on nähnyt aika mielenkiintoisia nämä niin kuin 3D-tulostuksen mahdollisuudet mahdollisesti, miten onko lääkkeiden kanssa, miten sitä voitaisiin tehdä. Ja näistä myöskin sitä tätä robotiikkaa sitäkin mielenkiintoista seurata, mihin se sitten johtaa tässä näissä tulevaisuudessa. Joo, tässä juuri valmistellaan iäkkäiden uutta laatusuositusta, ja siinäkin juuri tänäänkin keskusteltiin näistä robotiikan mahdollisuuksista. Ne ei ihan vielä tätä päivää ole, mutta että kovasti se. Joo. Saitko, Marianne? Joo, nyt olisi tulla kuulu blinkahus tuolta. Yes. Hetkinen, menee kun avautuu. Suomessa on sellainen yhdistys kuin Valli ry, joka sitten myöskin tämmöisiä erilaisia pienteknisiä palveluita tuottaa myöskin ikäihmisille. Ihmisille sitten Valli ryn sivulla voi käydä myöskin siellä vähän katsomassa. Joo, ja itse asiassa Vanhustyön keskusliitolla on myöskin, siellä on se Senior Surfset-digineuvonta palvelu. Mutta jospa se nyt, no niin, hyvä, ja sitten vielä esitystilaa, niin joo, eli tosiaan Satu Karppanen STM:stä, pahoittelen tätä sähläystä, jotenkin mä en ole tätä Zoomia oikein oppinut käyttämään, täytyisi siihen vähän paneutua, mutta tosiaan siis iäkkäiden palveluiden kanssa täällä sosiaali- ja terveysministeriössä työskentelen ja sen takia tämä näkökulma on nyt juurikin niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulma, ja erityisesti niin kuin sinne vanhuspalveluihin sitten, mutta menen vaan sinne seuraavaan diaan. Ihan tähän nyt alkuun muutama semmoinen niin kuin yleinen asia ennen kuin menen sitten niihin asioihin, minkä parissa me nyt niin kuin tähän teknologian ja digitalisaation edistämiseen liittyen työskennellään, mutta tällaisia niin kuin ajatuksia tähän teknologian iäkkäisiin ihmisiin liittyen, niin ensinnäkin siis monet iäkkäät käyttää hyvin sujuvasti erilaista teknologiaa ja teknologisia välineitä, vaikka me niin kuin halutaan välillä vähän toisin ajatella, ja meidän niin kuin ajatus sen teknologian edistämisestä kulkee vähän niin kuin juuri siihen suuntaan, että ne, jotka osaavat ja haluavat ja joilla on kykyä, niin he voivat sitten siellä palvelupuolellakin sitten sitä teknologiaa käyttää, että se ei suinkaan ole välttämättä kaikkien juttu, mutta ne, jotka osaa ja haluaa ja pystyy. Ja siellä iäkkäiden palveluissa, erityisesti kotihoidossa, kotiin annettavissa palveluissa onkin käytössä paljon erilaista teknologiaa jo nyt ja edelleen se tulee lisääntymään, ja se on siellä palveluissakin ihan välttämätöntäkin sitä teknologiaa lisätä. Se ei suinkaan kaikki ole sellaista teknologiaa, jota se iäkäs itse käyttää, vaan voi olla siis sellaista, mikä tukee sitä hoitotyötä tai sitä hallintoa tai tuottaa tietoa sinne palveluiden suunnitteluun ja kehittämiseen. Mutta sitten siinä on tietysti muutamia asioita, jotka siinä teknologian kehittämisessä ja käyttöönotossa pitää huomioida, että se käyttöönotettava teknologia ei saa loukata iäkkäiden oikeuksien toteutumista. Ja silloin, kun puhutaan sellaisista ihmisistä, jotka itse ottaa itsenäisesti teknologiaa omaan käyttöönsä, niin tietysti mitään ongelmaa ei ole. He voi, niin kuin, jokainen voi niin kuin vapaasti käyttää semmoisia teknologioita, kun itse haluaa, mutta että sitten tiedetään, että siellä iäkkäiden palveluissa erityisesti sitten niin kuin kun muisti alkaa heikentyä ja jossain vaiheessa ollaan sit siinä tilanteessa, että se
kyky niin kuin itse päättää omista asioistaan voi olla heikentynyt, niin kuin siinä kohtaa sitten, kun joku muu päättää niistä palveluista ja teknologian käytöstä, niin on huolehdittava, että ihmisen itsemääräämisoikeutta ja oikeutta yksityisyyden suojaa ja muuhun silti kunnioitetaan ja noudatetaan. Ja jotta sitä teknologiaa mahdollisimman paljon hyvin osataan käyttää, niin tarvitaan digineuvontaa ja sille rakenteet ja toimintamallit. Tämä on yksi asia, mitä me tässä nyt olemme aikeissa myös suositella, että siellä hyvinvointialueilla, kunnissa ja järjestöissä niin yhteisesti alueella tehtäisiin suunnitelmat siitä, että miten se digineuvonta toteutetaan niin että ne iäkkäätkin ihmiset sitten oppivat ja pystyvät toimimaan näiden sähköisten välineiden kanssa. Mutta sen lisäksi tarvitaan sitten vielä mahdollisuus monikanavaiseen asiointiin, koska kaikilla ei ole esimerkiksi verkkopankkitunnuksia, jotta voisivat niitä omia asioitaan hoitaa. Mennäänpä vaan seuraavaan. Tässä on nyt muutama sellainen asia, joiden avulla me ollaan edistämässä teknologioiden käyttöä ja digitaalisia palveluja siellä iäkkäiden asioissa, ja tämä tämmöinen poikkihallinnollinen ikäohjelma ja siitä nyt sitten tehty valtioneuvoston periaatepäätös on yksi niistä toimista. Mene vaan seuraavaan. Tässä kuvassa nyt näkyy niitä asioita, joiden avulla sitä ikäohjelmaa on toteutettu, ja yksi niistä liittyy teknologiaan, ja siinä tämmöisenä niin kuin vaikuttavuustavoitteena on, että teknologia on lisännyt hyvinvointia. Ja tuossa oranssissa laatikossa nyt näkyy niitä asioita, joita nyt sitten tällä hallituskaudella on viety eteenpäin. Isoin niistä on tämä kotona asumisen teknologiat ihmisille, eli KATI-ohjelma, jossa on siellä alueilla ihan konkreettisesti pilotoitu ja otettu käyttöön erilaista teknologiaa iäkkäiden palveluissa, mutta myös sitten THL on tehnyt tällaista kansallisen koordinaation valmistelua. No, sitten on ollut kaksi tämmöistä vähän pienempää, mutta mielenkiintoista ja tärkeää hanketta, eli toisessa kehitetään ennustemallia monialaisen palvelutarpeen arvioimiseksi tekoälyn avulla ja se on sellaista työtä, mitä olisi tarpeen edelleenkin jatkaa. Ja sitten kolmanneksi on tämmöinen kehitetään iäkkäiden kotona asuvien palveluiden käytön tueksi keskustelevaa tekoälyä, eli tämmöistä chattia. Sitähän on palveluissa jo paljon, mutta iäkkäiden niin kuin kohderyhmään sitä ei ole erityisesti aiemmin sovellettu, niin tässä tehtiin nyt semmoinen ensikokeilu ja esiselvitys siitä, ja on myös niin kuin sillä lailla lupaavaa, että sitä työtä olisi hyvä jatkaa. Mutta mennäänpä sitten eteenpäin. Tässä on nyt muutama asia, mitä siinä KATI-ohjelmassa kokeiltiin ja mistä on tavallaan nyt jo alkaa olla sellaista näyttöä, että sitä kannattaa ottaa käyttöön ja että toiminta on niin kuin vaikuttavaa. Ensinnäkin tämmöinen etähoiva videopuhelun välityksellä on todettu vaikuttavaksi menettelyksi, ja sehän on semmoinen työskentelymuoto, mikä hyvin soveltuu myös sinne niin kuin maaseudun iäkkäiden ihmisten kanssa toteutettavaksi. Sitten erilaiset lääkehoitoa tukevat ratkaisut, esimerkiksi lääkerobotit ja muut näitä voidaan hyvin käyttää kaikilla kotona asuvilla asiakkailla. Sitten erilaiset elintoimintojen etämittaukset, verenpaineet, verensokerit ja muut, jossa se tieto sitten siirtyy sinne palvelun tuottajalle. Ja sitten tämmöiset alustaratkaisut, mihin kootaan sitten se kaikki teknologia, jos ihmisillä alkaa olla useampia erilaisia härpäkkeitä siellä, niin ne saadaan sitten koottua yhdelle alustalle. Eli nämä on nyt jo sellaisia asioita, joiden vaikuttavuudesta on näyttöä. Mennäänpä sitten eteenpäin. No, nyt tässä on hyvin pienellä präntillä, enkä tätä nyt kokonaan käy läpi, mutta sitä suunnitelmaa, mitä me nyt ollaan ajateltu, että millä tavoin pitäisi tästä nyt mennä sitten eteenpäin, eli nyt niin kuin kohti seuraavaa hallituskautta. Eli näitä teknologioita, joita tuossa äsken mainitsin, joita siellä KATI-hankkeessakin on tehty jo niin sen työn edelleen jatkamista. Omahoitoon sopivia välineitä, palvelujärjestelmään sopivia välineitä ja sitten juuri näitä alustaratkaisuja ja tiedon hyödyntämistä sitten johtamisessa.
Ja sitten tätä, niin kuin mainitsin tuossa äsken, että THL on tehnyt tätä suunnitelmaa tästä kansallisesta koordinaatiomallista, niin sen käyttöönottoa. Ja sitten tätä käyttäjälähtöisyyden ja digisyrjäytymisen ehkäisemistä eri tavoin, niin nämä on ne niin kuin kolme isoa kokonaisuutta, joita toivomme voivamme nyt sitten seuraavalla hallituskaudella viedä eteenpäin. Sitten pistä vaan seuraava. No sitten se toinen väline tämän ikäohjelman lisäksi on iäkkäiden laatusuositus. Mene vaan seuraavaan. Ja se on niin kuin alun perin ollut se tavallaan niin kuin keskeinen ohjauksen väline, mutta nyt sitten kun vanhuspalvelulaki tuli voimaan vuonna 2013, niin sen jälkeen vähän tämmöinen niin kuin lainsäädännön toimeenpanoa tukeva ja sitten uusia hallitusohjelmalinjauksia ja muita uudistuksia toimeenpaneva ja tukeva asiakirja. Ja sitä on siis 2001 vuonna on annettu ensimmäinen ja sen jälkeen sitten epäsäännöllisesti päivitetty, mutta että nyt se on linjattu, että päivitetään hallituskausittain, jotta sitten aina uuden hallituksen linjaukset voidaan ottaa huomioon siinä suosituksessa. Ja niinpä tämä päivitystyö on parhaillaan menossa ja nyt sitten tämän vuoden loppuun mennessä pitäisi valmistua seuraava laatusuositus. Ja siinä on jo pitkään ollut oma osionsa teknologian hyödyntämiselle. Pistä vaan seuraava. Niin tässä nyt tässä suunnitteilla olevassa laatusuosituksessa on tällainen yläotsikko kuin teknologialla lisää hyvinvointia. Ja siellä on neljä eri tällaista alateemaa, johon sitten niitä suosituksia annetaan. On teknologia toimintakyvyn, hyvinvoinnin ja osallisuuden edistäjänä ja se koskettelee nyt erityisesti niitä iäkkäitä henkilöitä, jotka eivät ole vielä säännöllisten palveluiden piirissä eli erityisesti tämmöiseen niin kuin itsehoidon ja omahoidon ja niin kuin itse hankittavan teknologian asioita sitten. Tämä toinen on sitten helppokäyttöisyys, käyttäjäystävällisyys, eettisyys. Siinä ehkä nyt se keskeinen asia on se, että iäkkäät itse ovat mukana teknologian käyttöönoton kaikissa vaiheissa, jolloin siitä sitten, koska iäkkäät ovat itse sitä niin kuin suunnittelemassa ja pilotoimassa ja ottamassa käyttöön, niin se parantaa sitten sitä, että se lopputulos on helppokäyttöinen ja käyttäjäystävällinen. No sitten on erikseen kotona asumista tukevaa teknologiaa, joka sitten ehkä enemmän kohdentuu sinne niin palveluiden piirissä oleviin, ja sitten teknologia työn tukena, eli sitä, miten työntekijät voivat työssään hyödyntää ja miten työssä voidaan hyödyntää teknologiaa ja miten johtamisessa ja hallinnossa voidaan hyödyntää teknologiaa. Eli näistä kolmesta tai neljästä osa-alueesta nyt on tulossa suosituksia. Valmistelu on vielä kesken niin, että nyt niitä pysty tässä teille esittelemään, mutta tulossa on. Mennäänpä sitten eteenpäin. Sitten on vielä teknologia-asioissa tehdään ihan tällaista toiminnallista hanketyötä siellä hyvinvointialueella. Meillä on käynnissä siellä kaikilla alueilla tämmöinen tulevaisuuden kotona asumista tukevat palvelut iäkkäille hankekokonaisuus. Ja tässä on vähän kerrottu tarkemmin, että mitä se tarkoittaa, mutta jos olette kuullut tulevaisuuden sote-keskusohjelmasta, niin tämä on vähän niin kuin sen pikkuserkku, että osana sitä samaa hankekokonaisuutta, mutta erityisesti iäkkäille kohdennettuna ja siellä vaikka noi niin kuin kehitettävät teemat, meillä ei ole siellä erikseen niin kuin tällaista erillistä teknologiakehittämisen teemaa, mutta että niissä hankkeissa paljon kehitetään myös teknologiaa. Me vaan sinne seuraavaan diaan, niin tässä on nyt siis muutamia esimerkkejä siitä, että mitä siinä tulkotihankkeessa nyt siellä alueella esimerkiksi teknologian osalta ollaan tekemässä ja paljon erilaista eri noihin neljään teemaan liittyen, niin monenlaista teknologiaa siellä parhaillaan pilotoidaan ja otetaan käyttöön. Mut sitten taisi olla viimeinen. Hyvä, kiitoksia. Tässä nyt näin nopeasti kahlattuna tämä, mitä me täällä sosiaali- ja terveysministeriössä nyt tämän aihepiirin osalta puuhaillaan. Joo, kiitoksia Satu tässä esityksessä. Tämä on tärkeän teeman ympärillä ja jotakin niin kuin, todellakin selvittää lisätä osaamista ja tietotaitoa, eli ehkä ensin, että osaavat käyttää niitä palveluja. Täällä oli pari kysymystä tai kommenttia chatissa. Yksi oli tosi Mansikasta, Seija Korhonen, että digipalvelun käyttö olisi
olisi enemmän, jos olisi verkkopankkitunnukset, koska on kuitenkin Suomessa aika paljon ihmisillä ei ole siis henkilöllisyystodistusta tällä hetkellä. Se on tietysti aika ikävä asia, että näin on, ja todellakin siellä varmaan pitäisi jotain tehdä. Sitten tässä on Niina Rantamäen kysymys. Missä määrin digipalvelujen kehittämisessä on huomioitu se, että omaisilla on usein hyvin merkittävä rooli ihmisten kotona asumisen tukena? Eli heidän ja hoitohenkilökunnan keskinäinen yhteistyö ja sen edistäminen on tässä niin kuin ehdotuksena. Joo, se on totta. Ja siitäkin on keskusteltu tässä kehittämistyön yhteydessä, että et pelkästään se, että iäkkäät itse on mukana kehittämässä, niin ei ehkä ole riittävää, että myös omaiset pitäisi osallistaa tavalla tai toisella sit siihen myös teknologian kehittämiseen, moneen muuhunkin tietenkin. Toi pankkitunnuskysymys, kun kaikki nykyään edellyttää vahvaa tunnistautumista, niin on hankala, ja se on ehkä sellainen asia, mihinkä jonkinlaista niin kuin vaikuttamisasennemuokkaustyötä olisi hyvä tehdä, jotta ennen pitkään niin iäkkäillä ihmisilläkin ne pankkitunnukset, verkkopankkitunnukset olisi, vaikka ei välttämättä sitten ehkä puolesta asiointiinhan on nyt olemassa välineet, mutta kaikilla ei tietysti ole sitä puolesta asioitsijaa olemassa, mutta että kun se on nyt kuitenkin edellytyksenä moneen muuhunkin asiaan se ne verkkopankkitunnukset ja tunnistautuminen, niin se on ehkä semmoinen kysymys, jota on hyvä miettiä, että miten sitä voitaisiin edistää. Joo, kiitoksia. Oliko vielä yleisöstä tai kuulijoilta jotain kysymyksiä? Jos ei ollut, niin ehkä meillä on aika ruveta laittamaan vähän pakettiin tätä, ja myöskin Anne-Sofi voi varmaan tähän liittyen loppukeskusteluun. Tässä ollaan nyt katsottu näitä paikallisia ratkaisuja, jotka siellä on sovelluksia ja voi olla erilaisia alustaratkaisuja ja sitä oma toimisuutta ja digikauppaa ja erilaisia palveluita paikallisesti ihmiset tekevät, jotta pystyvät sitten omille kyllä tuomaan niitä palveluja. Toisella puolella on sitten niin kuin tätä hallintoa ja sitä teknistä osaamista ja sitä, että miten se saadaan toimimaan oikein niin kuin lainsäädännöllisesti kuin myöskin toimenpiteellisesti. Ja siinä onkin aika paljon töitä sitten myöskin meidän seuraavaan maaseutuohjelmaan ja ehkä nykyiseenkin ohjelmaan samoin kuin sitten niin kuin yhteistyöasioihin muiden ministeriöiden ja muiden alojen kanssa, jotta tämä kokonaisuus saadaan toimimaan. Ja kaikissa siinä välissä keskellä mun mielestä on kuitenkin sitten tämä niin kuin osaaminen ja ihmisten tietosuoja ja nämä tietoasiat, jotka on siinä keskellä, jotka niin kuin pitää aina huomioida. Ja siinä oli oikeastaan nämä minun kolme niin kuin kommenttia niin kuin tästä tilaisuudesta. Ja jos Anne-Sofi, sinulla olisi jotain kommentteja? No mä mietin vaan ehkä, että kyllä maaseutu tarvitsee laajakaista, että jos ei ole riittävästi yhteyttä, kyllä sitten on tosi hankalaa olla niin kuin digitaalisessa maailmassa mukana, ja että kannattaa vielä panostaa siihen laajakaista investointiin myös maaseutualueilla. Ja sitten minun mielestä myös voi ehkä seurata, mitä he tekevät edelleen siellä Pohjois-Ruotsissa, Norrbottenissa, Luleå-tekniska yliopiston kautta, että sieltä varmaan saa hyviä vinkkejä myös kehittää hankkeita myös Suomessa. Hyvä, kiitoksia Anne-Sofi näistä viisaista sanoista, ja viisaita ratkaisuja meillä ihan vielä ole tähän aika kompleksiseen ja monimutkaiseenkin teemaan, mutta sitten tässä ruvetaan niin kuin ratkomaan ja mennään, ja kissakin tuli vähän seuraamaan siellä tilaisuutta vielä ihan lopuksi, mutta niin kuin tästä tulee jonkin verran jatkoa, ja me pyritään tätä komission Smart 27 hankkeen puitteissa myöskin verkostoyksien kanssa yhteistyössä ja sitten ministeriön kanssa yhteistyössä viedä tätä asiaa niin kuin eteenpäin niin keskusteluun kuin ajatuksiin ja ideoin, jota voidaan sitten tuoda sitten tähän hanketyöhön ja ohjelmatyöhön ja toivottavasti myöskin lainsäädäntötyöhön. Ja siihen tarvitaan kaikkia, niin asukkaita kuin kyliä, kuin järjestöjä, yrittäjiä ja sitten hallintopuolta, että se saadaan se kokonaisuus toimimaan.
Jos näillä sanoin, sitten lopettaisimme tämän seminaarin. Me olemme menettäneet jonkin verran kuulijoita, mutta ei se mitään. Pienempi porukka ja tehokkaampi toiminta. Mutta kiittäisin nyt omasta puolestani ja verkostoyhdistyksen puolesta kaikkia osallistujia ja kuulijoita. Ja tuollekin sitten tuolla verkostoyhdistyksen sivuille löytyy chatista tämän löytämään tallenteen. Kiitos minun puolestani. Kiitos.